No niin, Teemme, sähän olit meistä ainoa, joka pääsi kokeilemaan sitä NHL, kun tuolla sekin esiteltiin. Niin miltä sä nääri maistu? Maistu. En mä sitä kyllä maistanut, mutta pelasin kyllä. Ei siinä aika pelimoottorissa ollut mitään ihmeempiä, että no taklauksia ne paljon hehkutti siinä alussa, ja kyllähän siinä kaverille niin nätisti aina katolleen, kun pääsi kunnon miina heittämään siihen, mutta en mä oikein muuta siitä löytänyt. Sitä on tullut niin vähän pelattua loppupeleissä, että vaikea lähteä tässä nyt sanoa niin pienellä tuntumalla. No mitä tuossa, käytettiin paljon aikaa Fifassa, oli toi Ultimate Team. Onko se sua, kiinnostaako se sua yhtään? Miltä se kuulosti? No, mä oon sitä ehkä joku 10 peliä pelannut, niin ei se on mua hirveästi hetkauttanut. Mä en oikein ikinä päässyt siihen kiinni, että se joutuu aloittamaan niin pohjalta, niin mä en oikein jaksa sitä. No miltä sitten niitä peli tuntui, ainakin tuli vähän maalejakin jopa, ja tuliko jotain voittoakin jopa tuossa pelatessa? No, mä en voi toista tiedä, mutta se on varmaan ihan hyvä, että mä sain kerrankin pallon maaliin. Että ei jääty ihan nollille. Tuossa oli FIFA 13 oli usein se, että mä en saanut palloa sinne tolppien väliin, mutta tuossa asui tällä kertaa, että mä en sitten tiedä, että oliko se helpotettu just mua varten vai mikä siinä oli, mutta ja sitten pelinen se oli vähän, no oli se parempi omalta osalta, että mitä sitten nyt vähän pääsi koittaan siinä. Mut se oli just, että se tekoäly oli vähän sen FIFA 12 luokkaa, että mä en ymmärrä, miten se on voinut niinku huonontua 13. Et siinä meni ne pakit silleen, kun tuli pystypallo, niin ne jäi just paikoilleen ja kärki pääsi juokseen ihan vapaasti sieltä. Et se oli vähän hölmö, mutta kyllähän ne lupaili, että se paranee, mutta saa nähdä. Sulla oli FIFA-legenda Boris Legendin kanssa pieni kellarikäynti. Kerros, mitä tapahtui. Joo, no meidän piti siinä ton Koppisen kanssa lähteä tupakilla käymään. Ja se oli sitten siinä samalla menossa hissillä. Ja me lähdettiin siinä sitten samalla hissillä. Ja piti mennä siihen kakkoskerrokseen. Niin tää oli painanut ykköskerrokseen. Ja me mentiin sitten sinne alimpaan kerrokseen. Ja ruvettiin kattoon, että ei ole kyllä nyt ihan oikea kerros, ja se oli sit sillä lailla vielä, että ne oli jotenkin lukittu ne hissit, että sitä ei saanut sieltä alhaalta painettua, että me oltaisiin päästy sisälle sinne hissiin. Niin me eka harhailtiin siellä hetken aikaa ja katseltiin, että mihinkä ne ovet menee, siellä yksi ovi aukesi, ja se olisi mennyt toinen, olisi mennyt vissiin katolle ja tuonne ihan pohjakerrokseen, ja sitten tämä Boras-legendi soitti jollekin kaverille ja se tuli meitä siitä sitten hakemaan. Ja sitten me päästiin loppupeleissä pihalle ja ei siinä sen ihmeempää. Ihan hauska tuommoinen reissu. No tuosta itse tapahtumasta, jos pitäisi sun mielestä EA jotain parantaa tuossa, niin mikä se olisi? No mä vähän ootin itse, että ne olisi enemmän tullut kyseleen meiltä, että mitä siinä olisi voinut parantaa ja että me vaan niinku ollaan menty pelaan sinne ja pelaa vaan ja niin se oli vähän, siinä meni aika kauan aikaa siinä niissä videoissa itsessään, että kun meikin jouduttiin lähteen tänne jo mitä me kerittiin 4 tuntia siellä oleen ja siinä meni varmaan reilu pari tuntia niissä videoissa ja sitten sen jälkeen mentiin syömään melkein heti, niin siinä meni huonosti aikaa ja ehkä olisi jonkun pienen leikkimielisen kilpailun voinut laittaa sinne pystyyn. Että se olisi vähän tuonut omaa maustetta siihen, mutta en mä tiedä, muuten ihan hyvä tapahtuma, että kyllähän tämmöiselle aina lähtee mielellä. No uusi peli on tulossa, niin motivoiko se treenaamaan lisää ja ehkä tavoittelee vähän korkeampia sijoja kuin mitä tässä 13 on tullut? No kyllähän se ainakin alkuun motivoi, jos se on parempi peli, mutta jos se menee taas tohon, että se on yhtä huono kuin FIFA 13, niin sitten tiedä, että mitä tulee käymään. Mutta eihän tuossa 13 turnaukset mun osalta mennyt hirveän hyvin, että siellä jäätiin aina
loppumetreillä palkintosijoilta ja ei siinä loppuvaiheessa sitten oikein jaksanut enää reenata, kun ei ollut hirveästi turnauksia ja peli oli mitä oli, niin ei se motivoinut.